Kuule, Suomen laivalla oli nyt, kävin Tukholmassa, niin kyllä sielläkin on ruvennut kuule se pakkomyynti. Missä? Suomen laivalla, Vikingin. Onko? On perhana, minä ihmettelin, että mitenhän ne nekin rupesi pakkomyyntiin. Minä rupeavat tarjoamaan, tuossa olisi vielä salmiakki likööriä ja minä, että minä juon nyt ollenkaan. Ei kun vängällä yritetä, että se on nyt edullista. Joo, ja niin kuin kaikilla monella huoltoasemilla, kun menee tuonne Rovaniemelle. Niin, no sekin on tyhjy. Minusta on ärsyttävä. Joo, minä on tätä. Ärsyttää se. Se on ärsyttävää. Minä en tykkää kyllä koskaan siitä, vaikka meillekin opetettiin, että se lisämyynti antaa kun... Joo, mutta ei se kato liika tuputtaminen. Annaako suklaata ja... Se ärsyttää ihmisiä, että se saattaa, että se ei tukka. Kyllä, näin on. Mutta kun laivoillakin aletaan jo pakkomyyntiä harrastaa. Joo, siellä on tullut käsky, että pitää tehostaa. Niin. Hei! Mutta me lähdetään ajaa. Vähän aikaa vilimaa. Kun nuot tullaan, se on minuutti pari. Jos ne nyt tullut. Ei ne tullut tähän. Ei. Ne ottaa tuosta vilimaa. No lähemmäs.